Terve, olen minä Kane täällä taas ja tervetuloa jälleen Clash Royale videon partiin hänen kanssaan. Hänen kanssaan. Häntä. Onko täällä millään hahmolla muuten Clash Royalessa häntä? Prinssillä. No periaatteessa on se hevosella. Ja Dark Prince, eikö niin? Tuut. Ja että nyt mä syön tässä niin purkkaa ihan hyviksi ja huppapipaa kannattaa syödä. Niin sitten niin myöskin tää video... Ei olekaan sponsoroitu. ja sitten tää video varmaan myöskin editoituu. Koska mä voin editoida. Sä et voi editoida videoita. Miksi? Koska mä oon pro. Mä oon pro. Ai oon. Pro olemaan huono. Häh? Pro olemaan huono tietysti. Jät. Mun puoli oli vähän tyhjä. Sä itse sun mun viesti aina. Sä oot säppäät sen. Hirveen mässytys kuuluu. Kun mä vaan syön tätä huppapipaa. Mulla tulee paljon semmonen hyökkäys, jota en tiedä, onko yksi tyyppi käyttänyt tätä. Yksi YouTubettaja. Muuten Draft Challengesta, kun mä pelasin Draft Challengea, niin se antoi mulle Hawk Riderin tai antoi mahdollisuus ottaa. Mutta mä silleen, mä otan milloin fantasikartti, en muista mikä se oli. Ja mä oon silleen, itse antoi toisen mahdollisuus heti sen jälkeen ottaa Hawk Rider. Mä annoin sille Hawk Rider, sillä oli 2 Hawk Rideria sillä vastustajalla. Ja aloitti heti ensimmäisen pushin, niin nauraa ja muistaakseni niin kailla Hawk Riderilla. Miksi toi Wizard ei hyökkää tohon toisenkin hahmon sen ryhmä? Ei se oo käytetään viisampi olla. Ei tää Megapoju. Nyt Megapoju on silleen... I'm happy man. He's not man. Sulta myös. Yes. Yippee yay! I'm a trash man. Jarko silleen, I'm Transformer. Mä sanoin ehkä se... Mä sanoisin just se oikean nimen XD. En sanonut. Melkein. No, mä sanoin, en mä muista. XD niinku silleen 3 sekuntia sitten. Mä saatan just sanoa se oikean nimen sitten. En muista 3 sekuntia sitten. En muista mikä hänen nimensä Ei se kuitenkaan välitä. Ei sitä kiinnosta. Nappikorva. On ymmärrä mitä hauskaa tässä on. Nappikorva. No korva, tässä on nappeja. No. No nappikulket, kannattaa laittaa nappikulket sillä, että se menee korvan tästä korvaläpä yli. Se menee siellä korvaan, mutta joku ihmettelee, mutta eikö se musiikki sit kuulu väärinpäin? Katsojat, joita ei ole, selittäkää miten musiikki voi kuulua väärinpäin. Megapoju varmaan osaa siitä tosi hyvin selittää. Hyvä kun, onko sulla tässä kun alkaa overtime, niin silloin vasta alkaa toi sade. No siinä on sodekin, mä en oo tiennyt. Joka alkaa vasta overtimellä. Rau. No sillä ja sitten sillä Headsappi vasta sillä. Don't touch my ball! Katsotaan sille mitään ihmettä. Ehkä mä voin kertoa, että me käytiin niinku Venäjällä luokkaretkellä. Ei luokkaretkellä. Kulttuuritutustumisretki. No kuitenkin. Niin sitten siellä osattiin ihan random kamaa hyökkämään yhden jutun, niin kaikki oli silleen, mikä toi, ja mä silleen, en mä tiedä yhtään, mä vaan ostan sen. Sitä kun nyt teipata sitä ei jaksi. Ei se ollut se, vaan se oli yksi toinen. Okay. Se ihmeen vihreä puristeltava juttu. Parhaat jutut, mitä voi kertoa. Että tossa on toinen pallo, että jos sitä puristaa, niin sitä tulee paisuu eeppisesti. Se on se vihreä, että se muuttuu... Se on ensin sinne, että sitä muuttuu vihreäksi. Tiputa ja sit se räjähtää, niin sinä ainakin on se, joka... Tämä on helkossa, kun se tippuu pöydälle. Kukaan ei kuulu.
Nyt se vieri kaikkialle ja tippuu kaikkialle. Tiedätkö, täällä tippuu? Vois vaihtaa dekkiä. Mäkin vaihdan mun dikkiä. Ei vitsi, vois ottaa tämä. Mä tein pikkusen vaihdat, onko se mun deski? Mä tein, että se on tämmösen dekin pikkusta, mä en oo ikinä käyttänyt tämmösen dekkiä. Ihan varmaan tuun häviämään. Tää on ihan surkea dekki. Mulla on nyt semmonen surkea kortti käytössä, että Mullakin tässä niinku tämä ja tämä ja... Tää ei ehkä niin, mutta tämä. Mulla on semmonen kortti, jota mä en oo ikinä käyttänyt enkä oo saanut käyttää. Okay. Mulla on tää kortti silti 10 välillä jostain, syystä mä en tiedä miksi mä oon päivittänyt tätä. Okay. Truut. Sitten on toi. Aha, tuolta se kortti tulee! Oo. No. Kaikki kuoli heti. Mä sais olla enemmän helttiä tai jotain. Toi on se kortti, mitä mä en ikinä osannut käyttää. Tämä on kanssa suht hyvä siinä sen käyttämisessä. Eikö niin? Tai jotkut on tästä kortista kuitenkin tykkää, mutta ne on vähän sellainen ristiriitainen ton kortin kanssa. Nyt kaikki varmaan miettii, jos mä laittaisin tahonnut sellainen kyseistä. Et oo tosissaan. Hetkinen, onko tuo monessa tavalla jotain, että voi työntää tosi joen yli? Kaiken voi työntää joen yli. Tää? Kaiken voi työntää joen yli. Pekka voi ääni. Tosi viisas on. No mistä sä tuon? Ei kun niin joo. Hiilijuttu. Hiilijuttu. Mitä ihmettä Kanagami? Ei oo eliksiiriä. Mä en tällä okkelilla edes saanut. Niin. Toki on erittäin hyödyllinen kortti. Tällä on tovi eliksiiri ainakin. Mutta on reikki sun touveri silleen. I'm a king. Kyllä se toinenkin. Tärkeä sitä toveria. Äksät juo. Joo. Olla ihminen. Minä en. No ei kun en olekaan ihminen, mä oon koira. Ja... Ja sulla on tommonen dekki. Ei kun niin, sulla on oloja tähän. Mä muistin, että sulla on leppärosaa. En jää mitään ihmettä. Et muuten varmasti! Harmi, se ei hiilaa Royal Giantia. Ei! No, hiilata se nyt. Peruna koira. Aha. Ei se paljon sitä saanut hiilattua. Säkkipullo. Rip Tower. Ei Megapoi oli... mitään rippikoulua. Megapoi olisi ollut silleen Rip Moti. Tosi viisas ampuu niinku tossa, missä se on kirjasin vieressä. Eikö niin? Easy. Tätä solder. Ammu. Ei! Siinä oli yksi. Hyvä, että mä kuvasin tätä, koska se oli kiva nähdä, kun se oli 1 HP. Niin kun mä tiesin, että mä olin voittanut, mutta silti mä silleen triggerat, ja sätkin. Hetkellä sä... Sätkähin, se on oikea sana. Pistä Ouden sivulle näyttäessä. Mä päivittänyt tää kortti ihan läpällä. Ja päivitit Epikin. En, mä arvovit. Se on epikki, just mä. Se on Epic kortti. Kordi. Epikissä pohjalla otako full epic challenge juttu. Onko otettu full Epikki? Eihän semmoista ole koskaan kuvattu, eikö niin? On niitä kuvattu vaikka kuinka paljon suomalaisten keskuudessa. Ja mä oon niinku me kaksi. Tai minä tai sitten. Ei me olla kuvattu, me ollaan tehty niitä vaan 200. Niin. Arvo, kun sulla ei oo enää sitä logia, mikä siellä oli sulla. Se oli huvittava. Saapa vihasit sitä logia, mä olisin halunnut sen. Mä en tiedä miksi mä edes teen tämmösiä juttuja täällä, mutta... Koska pullo, niin se on... Millaisia juttuja sitten teet? En halua kommentoida. Koska riski.
Sinun pitäisi kuulua tänne. Täällähän on tämä vaan niinku tämmönen, joka saisi niinku Sun kotipaikka tulee olemaan No puhun käsittele. Se, joka saisi tuottaa niinku tämä, olisi aina periaatteessa varmaan Epic, joka saisi tuottaa tämän, paitsi että kyllä tämäkin. Eli kyllä mä saatan ottaa sittenkin tämän, mitä tämän. Niin, pääset... Siitä paitsi, hän saisi aktivoitakin. Niin pääset sun lempiareenalle. Okei, varmaan Politics Workshop. Minun tuntia se on tämä areena. Se ei niinkään. Se on Megapojun areena. Niin, mutta se on mun lempiareena. No se nyt on vihreä ja siellä on joku. No taas sulla on vihreä. You have five. Rainbow. Et oo perunapottokoira 404655453. Miksi? Koska makkarakin. Olisiko nyt on defensata? Höhö. Et nyt eikö se kulttuinen niitä ruppukule kokeiluimaan? Sinunkin kannattaa sitä hoitaa. Ei. Tapaako kloonit? Ei! Oh, nice. Käti! Aika nopea battle. Se oli vaan silleen, että kumpi sai ensin tuhottua. Uus. Okay. Ei oo. Tiedätkö muuten? Mä katsoin YouTubeen. Voin ehkä editoida toi jopa pois. Niin, varmaan. Kun tää ihmeen, katsoin YouTube-videon, yksi tyyppi oli vaan silleen, siellä kommentoissa, en ole rasisti, vihaan vain neekereitä. sitten se toinen tyyppi oli jotakin vaan, sitten vastasi siihen, että mä en vihaa neekereitä, mä oon vaan joku ulkonäkötyyppi ja mä en muista sitä. Okei. Peruna? Peruna. Et oikeesti. Olen peruna. Peruna boy. Et oikeesti jaksa tehdä noin mulkista. Sit mä en elektronisarkkia tuo... Ei paha jaksa. Mä en oo varmaan pysynkö mä kuitenkin editoida ton. Mitä pois, mutta en mä tiedä. Ehkä. Eikö tiedä? Buff. Buffalo. Arvaa miten kloonista sais tosi huonon. Tuossa oli just 666 niin helttiä tuossa yhdessä tarinassa, mutta kuitenkin niin sillä, että aina kun ne taverit näkis kloonia, ne tarketas heti siihen. Siitä tulisi aika huono siitä kortissa, eikä niin? Tosi viisas. Toi vaan kiertää tuolta. Miksi mä tein ton freezin tohon? Ja mun ei pidä edes painaa freezia, mun piti pistää bowleri. Okei. Okei. I'm a magic. Karpa. Kinkku ananas pizza joo. Kinkku ananas. Vaikka bowler on range, niin siltä se ei yllä ottaa näitä. Come on baby, rakon mennä tohon rakejuttuun. Ja mä sain sen ton taapnin pois. Nope. Tappakaa se klooni. Ei. Sanotaan, että tappakaa se klooni. Älä tykkää suppareista, mä tiedän sen. Mä eilen näin, kun sä eilen mopitit sun suppareilla olla. Ei mulla oo suppareita. Eikö? Et oikeesti teet tota. Pum. Se kannastaa mun palloni silti. Täällä on muuta YKK näin helttiä tuolla yhdellä. Come on. Olis tappanut yhden kerrallaan tyhmän vitsiin, mikä nyt onkaan. Tässä oli taas 666 tuossa towerilla. Miten vaan 6 vanikat? Miten mä defensaan nyt ton? Mene nyt sinne! Voispa toverin kloonata? XJ. Kloonata torni! Miten vitsissä? Mitään vitsissä ei voi kloonata tonnia niinkö? Pitää lopetella videoa.
Ok, eli kiitos kaikille, jotka katsoivat. Tykkäätkö, jos tykkäsit, ja älkää tykkäätkö, jos ette tykännyt. Hei.